Turhauttaako sinuakin ammattitaitosi riittämättömyys? Oletko kyllästynyt siihen, ettet saa luotua kontaktia asiakkaaseen? Nyt meillä on siihen ratkaisu. Luovat menetelmät. Luovat menetelmät sosiaalialalla ovat innovatiivisia lähestymistapoja ja käytäntöjä, jotka hyödyntävät musiikin, taiteen, kulttuurin, liikunnan ja muiden luovien välineiden voimaa ihmisten hyvinvoinnin ja sosiaalisen osallisuuden edistämisessä. Esimerkkejä näistä ovat muun muassa taide- ja musiikkiterapia, tarinankerronta, liikunta- ja tanssiterapia, teatteri- ja draamatyöskentely sekä luontoon tai eläimiin perustuvia menetelmiä. Luovien menetelmien avulla voi käsitellä asioita tai tilanteita uudesta näkökulmasta, ja se vapauttaa meidät totutusta ja näin voi saada uusia tuloksia. Luova tekeminen itsessään on terapeuttista ja rauhoittavaa, ja lopputulosta tärkeämpi on kuitenkin itse tekeminen ja kokeileminen. Luovien menetelmien käyttö soveltuu moniin tilanteisiin, kuten terapiaan, kuntoutukseen, koulutukseen ja ryhmätoimintaan. Joten ethän enää odota, vaan ota luovat menetelmät käyttöösi jo tänään. Huomaat eron välittömästi. Luovat menetelmät osaksi jokaisen sosionomin arkea.